Joo. Pitkä hihna.
samalla kävelet siitä kohti jatka, niin. Se saa kiertää, jos se haluaa itse. Ja sitten menet sitä kujaa pitkin ja suoraan eteenpäin. Ja sitten saa käydä senkin pallon katsomaan. Kehu vaan. Hienosti. Tyhmä tynnyri piti kauheeta kolinaa. No niin. Siitä rinnettä ylös. Pysähdy siihen ja katsele kaivaan. Ja tänne päin. Kiitoksia. Se voiko sen Nurmi Amsterdamin? No, oliko Ruuti ihan oma itsensä? Joo, kyllä. Joo, ei mitään erityisiä ihmeellisiä. Ei tullut mitään yllätyksiä. Joo. No, jos me katsotaan sitten kaavakkeen kannalta, niin koiran toimintakyky, miten se rohkeasti itsenäisesti ratkoo näitä tehtäviä, mitä täällä tänään sinulle esitellään. Niin sitä toimintakykyä sieltä niin on +1 kohtuullisen verran. Erikoiskokea silloin tuo kelkka ja pimeä huone, mutta sitä katsotaan ihan läpi tämän radan. Terävyys, aggressiiviset reaktiot, miten se lähtee aggressiolla itsensä puolustamaan, kun jätetään tonne seinään, se ensin tuijottaa mua siellä kyllä ja sitten tarjoaa vähän leikkiä, kun se ei toimi, niin eli se on +1 pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, ei se rupea sieltä sitten kiukuttelemaan vierailette teille, niin antaa sitten periksi. No puolustushalu, miten haluaa teitä porukkana puolustaa ja nyt sitten tässä kohti mitataan sitä halua eikä niinkään sitten sitä kykyä. Sitä halua siellä sen +1 pienen verran on olemassa. Kyllähän sieltä tulee vähän kirosanoja, mutta ne tulee enemmän sitten jo täällä niin selän takana, että ei uskalla sitten pitää sitä paikkaansa siinä ja jäädä siihen väliin. Tai ainakaan sun sivullekaan. No, taisteluhalu, halu käyttää leukoja ja lihaksia sinne leikkihaluja, miten sitä voisi sitä kautta motivoida, niin +2 kohtuullisen verran sitä kuitenkin siellä on, että niin löydetään vielä sitten kiven. Lähteehän se kepilki niin jo heti vähän siihen syttyy, mutta se, että se ottaisi siitä kunnolla kiinni ja lähtisi vastustamaan. Joo, ei se pidä sitä odottaa hirveästi. Ei, se ei ollut niin hänen juttu, mutta tuo pehmeä oli jo huomattavasti mukavaa. Kun sä sen kanssa leikit, niin muista vetää aina poispäin, täällä työnnä sitä, sitten se menee jo helposti vähän hassuun asentoonkin ja se ei ole sen mielestä niin kivaa, mutta kyllä sitä siellä on olemassa. Ja sinnittelihän se sen kelkan kanssakin ja leikittää ja tekee tuolla pimeässäkin ihan töitä. Se vie sitä myöskin eteenpäin. No hermorakenne, miten näistä touhuista kuormittuu, kyllä sinne matkan varrella on vähän kuormaa kertyy, +1 hieman rauhaton. No temperamentti, tämmöiset oikea-aikaiset reaktiot ja tämmöinen vilkkausaste, niin se on +3 vilkas. Kyllä se näkee, kuulee ne mitä on oleellisia, eikä se sitten sählää tuolla kuitenkaan mitään ylimääräisiä. Ihan mukavalla tavalla vilkas koira. No kovuus, miten muistelee epämiellyttäväksi kokemiansa asioita, niin kyllähän siellä sitä pehmeyttä sen +1 hieman pehmeän edestä on olemassa. Kyllä sinne muistiin jää asioita ja pystyy vaikuttamaan suht helpostikin. Luoksepäästävyys, miten suhtautuu vieraisiin ihmisiin, +3 hyvän tahtoinen luoksepäästävä avoin ihan kaikissa tilanteissa. Ja laukauksiin sen verran täytyy sätkähtää siihen ensimmäiseen laukauskokematon ja se vielä sitten vähän niin kuin miettii, että ei se kivoin osio täällä ollut, mutta ei nyt mikään sillä lailla niin kuin pelkoreaktiokaan, mutta kuitenkin niin ei voi sanoa, että se nyt olisi ihan lievahtamatta siinä seiso. No 170 pinnaa siinä plussan puolella, viekää kotiin kaikki.